VSOY esittää ensimmäisen kotimaisen lastenkirjan CD-ROM-versiona. Olli Vainio, Pete Pilotti ja Pontiac. Seikkailu Lapponiassa. Loikkaa Peten ja Pontiakin mukana tietokoneaikaan. Tietokoneen ruudussa on tekstiä ja raikkaita neliväripiirroksia, kuten perinteisissä lastenkirjoissa, mutta nämä kuvat liikkuvat ja puhuvat tai päästävät hauskoja ääniä. Hiiren avulla lapsi voi liikkua kuvaruudussa ja napsauttaa eloa piirroksiin. Hiirellä näpäyttämällä saa koiran haukkumaan, linnun kääntämään päätään ja tunturisopulin kipittämään esiin piilostaan. Pete Pilotti tarjoaa jännitystä ja löytämisen iloa viikkokausiksi. Seikkailu sijoittuu Lapponian lumisiin maisemiin, missä valmistaudutaan viettämään vuotuisia valkoisen suden karnevaaleja. Katala Arska Ahma aikoo käpälöidä juhlien käsikirjoitusta oman ilkeän mielensä mukaiseksi, mutta onneksi paikalla ovat Pete, ihme imuri Pontiac ja kekseliäs Velho Jeppe sekä Vino Pino pelkoa poistavia silmukkaräiskäleitä. Pete ja Pontiac pysähtyivät kummallisen näköisen talon eteen. Rytinästä päättelen, olemme Velho Jepen talolla. Ha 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 ha.